Mä olen Ilkka Halava, Prime Frontier Oyn toimitusjohtaja ja tulevaisuuden tutkija. Ja yleisesti ottaen mun ammattinimikkeenä on varmaankin Foresight Coach. Työn monimuotoisuuden yksi merkki on se, että tässä ajassa joka ikinen, joka tällä hetkellä on koulupenkillä ja on alle 30-vuotiaana työelämässä, tulee tekemään niin kuin monia töitä, joko saman ammatin puitteissa tai sitten aika monenkin ammatin puitteissa. Sen takia tavallaan niin kuin yksi semmoinen peruslähtökohta on se, että turvallisuus työkentässä on tarkoittanut joskus yhtä ammattia, joka on vakaa. Turvallisuus tulevaisuudessa tarkoittaa sitä, että meillä on paljon erilaista työkokemusta, jonka puitteissa voi vaihtaa työtä sen mukaan, missä työtä kulloinkin on ja mikä kulloisenkin tilanteeseen myöskin niin kuin elämän puitteissa muuten sopii. Ennen kuin voidaan puhua motivaatiosta, pitää puhua siitä työn ikään kuin perustasta. Ja iso muutos suomalaisessa yhteiskunnassa 10-15 vuoden aikajänteellä on se, että kun työ on aikaisemmin ollut yksi identiteetin kulmakivistä, työ on ollut identiteettiasia, niin tänä päivänä työ on voimakkaasti väline. Ja tämän muutoksen syvällinen ymmärtäminen vasta johdattaa meidät niin kuin näkemään sen, että kun työtä ei tehdä velvollisuuden tunnosta, sitä ei tehdä siksi, että oltaisiin hyviä kansalaisia, ja sitä ei myöskään tehdä siksi, että työtä pitää vaan tehdä, vaan niin kuin välinetyöllä yleensä tähdätään johonkin. Ja silloin tämä koko ikään kuin ajattelutapa työstä muuttuu, ja silloin me tähdätään niin kuin suurempaa määrään työtä, jos meillä on tarvetta rahalle, jos meillä on suurempaa esimerkiksi niin kuin investointitarvetta tai hankintatarvetta, mutta vastaavasti me myöskin vähennämme työmäärää, jos rahan ansainnalle ei ole niin suurta tarvetta. Tämän jälkeen niin, tämä on se motivaation ikään kuin suurempi kuva noin makrotasolla ja mikrotasolla. Meillä on hyvin erilaisia motivaatiotekijöitä, ajureita, jotka johdattaa meitä tekemään työtä joko kiinnostuneesti tai vähemmän kiinnostuneesti riippuen työpaikasta. Mutta että selvä on, että tällä vuosikymmenellä joka ikinen esimies ja johtaja kaikissa työyhteisöissä joutuu ja pääsee perehtymään motivaatiorakenteisiin, motivaatioteoriaan, siihen millä tavalla motivaatio rakentuu, mikä sitä syö ja mikä sitä kasvattaa. Nuorilla on edessään semmoinen työmaisema kauttaaltaan, jossa yrittäjyys näyttäytyy vahvasti. Oikeastaan riippumatta siitä, että tehdäänkö valintaa yrittäjätyön vai palkkatyön välillä. Palkkatyö alkaa pikkuhiljalleen muistuttamaan yrittäjätyötä, koska meillä hiljalleen alkaa olla sellainen tilanne, että jokaisen meidän työllä on tällainen niin kuin maine-etumerkki. Se on plus- tai miinusmerkkinen ja se on jonkun kokoinen. Ja tavallaan meiltä häviää sellainen ikään kuin byrokraattisten koneistojen niin kuin suojiin häviävä työ. Ja kaikki työ alkaa olla merkityksellisten kokonaisuuksien omistamista. Ja sen takia tällainen yrittäjyysajattelu tällä vuosikymmenellä on tällainen niin kuin ikään kuin kaiken läpitunkeva, kaiken kattava ikään kuin suuri aalto, joka tarkoittaa sitä, että meidän täytyy käytännössä pystyä tähän niin kuin selkeästi valmistautumaan vahvemmin ja niin kuin paremmin kuin nyt ollaan tähän saakka tehty. 2020 jokaisella tradenomi-opiskelijalla todennäköisesti on jo yritys. Jokainen valmistuessaan, vaikka nyt ammattikoulusta tai lukiosta, niin hän on varmasti päässyt harjoitusyritysten puitteissa harjoittelemaan yrittäjyyttä. Yrittäjyydestä syntyy tämän vuosikymmenen jälkipuoliskolla vapauden symboli. Ja se on jotain sellaista, jossa tavallaan niin kuin halukkuus tehdä yrittäjämäistä työtä tulee olemaan niin korkealla, että todennäköisesti jopa Suomen yrittäjissäkin ollaan aika yllättyneitä. Tämä tulevaisuuden työ on jotain sellaista, joka tämän murroksen jälkeen on hyvin erinäköistä kuin mitä se on tähän saakka.
tällä vuosikymmenellä meillä on edessä enemmän muutoksia kuin pitkiin aikoihin. Ja mä uskon, että tässäkin workshopissa kaikkien osallistujien on hyvä lähteä miettimään sitä, että aika moni sellainen asia, mitä me on tultu koskaan ajatelleeksi, tulee nyt haastetuksi. Ja silloin ihan lähtökohtaisesti kaikki se, mitä me ollaan opittu itse omasta työstämme, ei välttämättä olekaan enää totta. Ja sen uuden totuuden rakentamisella alkaa olla kiire, mutta toisaalta niin mä toivotan siihen rakennustyöhön sitten erittäin paljon onnea ja menestystä.